Joo. Joo. Jes. Okei. Okay. Moro. Kuka soitti? Siellä oli mies! What's up, people? Erittäin todella hyvää päivää ja tervetuloa uuden Touhutuokion pariin. Jotkut teistä varmaan miettii, että mikä on tämä tausta, missä on vanha Touhutuokio tausta? No, mä muutin mun tyttöystävän kanssa ihan virallisesti vihdoin ja viimein tähän kämppään asuun, joten mä hankkiuduin mun vanhasta kämpästä eroon, ja sen takia tämä on nyt Touhutuokion tausta, joten tottukaa siihen. Mutta joo, ei tänne puhumaan tultu, joten aloitetaan. Teet parodia Robinin Hula Hula -kappaleesta. No siis, suurena hularenkaiden fanina totta kai mä teen. Sun lanteet pyörii hula hula. Paskalelu! Kerro sun koko elämän tarina 7 sanalla. Ihan vitun suuri pettymys mun koko suvulle. Esitä Pete Parkkosta, joka ennustaa päivän säätä. All right, okei. Okay. Esitetään. Seuraavaksi viikon sää. Maanantaina koko Suomessa on puoli pilvistä ja lämpötila liikkuu 2-5 lämpöasteen välillä. Tiistaina Itä-Suomesta saapuu matalapaineinen rintama, joka saattaa myös levitä Länsi- ja Etelä-Suomeen keskiviikkoon mennessä. Suosittelen siis kaikille, että kaivatte teidän vanhat sateenvarjot esille, sillä kohta ja sitten viikonlopun sää. Parodia Frozenista. Okei, mä en oo itseasiassa koskaan kattonut totakaan leffaa. Ehkä mä oon vaan sivistymätön, mutta joo. Tehään. Frozen. Huurteinen seikkailu. Nainen! Tuo sitä huurteista! Tattes. Mee ulos lenkille ja sun yöpuvussa. Koska mä yleensä nukun ilman ei mitään, niin mennään sit tälleen ulos, joten let's go. Eero, askeltakaa! Kädet ylös ja pippeli piiloon! Tee parodia elokuvasta La La Land. Jos joku ei ole kattonut tätä leffaa, niin tää on siis semmonen tosi hyvä musikaalielokuva, joten eiköhän tästä jotain keksi. Yo, Skrill, drop it hard! Imitoi perunaa. Okei. Tässä on Petri. Petri on peruna. Hän saattaa näyttää ystävälliseltä, iloiselta ja kaiken puolin kunnolliselta perunalta. Mutta totuus on kaikkea muuta. Petri on ihan vitumoinen rasisti. No siis oma MP on se, että Suomi on suomalaisille ja rajat kiinni. Älä ole kuin Petri. Älä ole peruna. Hashtag perunat poikottiin. Tee parodia Suicide Squadista. Okei. No niin, mitäs meillä on täällä? Mä tiedän mitä sä ajattelet, ei. Mä en aio tappaa sua, ei. Se ei oo hauskaa. Sen sijaan mä aion tehdä jotain paljon, paljon pahempaa. Aion laittaa sut kattoo tän erittäin, erittäin keskinkertaisen elokuvan. Mä menin kattoo ton ja mä kelasin, että okei, tää on varmaan hyvä, mutta ei. Se olikin vaan tosi meh. Sinänsä pettymys. Mutta eikä siinä ole tarpeeksi touhumista tähän tuokioon. Jos dikkasitte videosta, niin voitte tunkea ne peukalot sinne, missä se kuuluu paista. Eli tykätkää videosta.
Mutta joo, me nähdään ensi videon parissa, joten siihen asti... Peace, motherfucker!